Kiitos. Eli hyvää iltapäivää kaikille. Mä lupaudun tosiaan tähän päivän päätteeksi puhumaan nyt sitten Tampereen yliopiston avoimuuden käytännöistä ja palveluista tutkijoille. Ja tässä puheenvuorossa jätän sitten tietenkin tämän tietoarkiston osuuden oikeastaan käytännössä pois, koska te olette jo kuullut siitä, ja sehän on tietysti se, mikä meillä täällä on tämä iso palvelukokonaisuus. Mutta lähdetään liikkeelle ihan yliopiston strategiasta, eli avoimuudesta strategiatasolla. Meillä on juurikin valmistunut uusi strategia yliopistolle, eli tämän vuoden alusta tuonne 2020 vuoden loppuun oleva strategia, jossa myöskin huomioidaan tieteen ja tutkimuksen avoimuus. Eli nuo lausahdukset, mitkä tuossa on nyt laitettu, niin ne on suoraan siitä strategiatekstistä, eli meillä on ihan arvotasolla huomioitu se tieteen avoimuus ja vapaus. Ja myöskin arvostamme avointa ja vapaata tutkimusta ja edistämme tutkijoiden edellytyksiä sen toteuttamiseksi. Eli nämä löytyy meidän yliopiston uudistetusta strategiasta ja toisin sanoen ohjaavat sitä toimintaa, mihin ollaan nyt menossa tässä tulevaisuudessa. Eli sitä tavoitetilaa, jossa viimeistään sitten tuossa 2020 ollaan. Tuo viimeinen lausahdus on jo paljon konkreettisempaa tekstiä, eli yliopisto tukee ja lisää Open Access-julkaisemista ja tutkimusdatan avoimuutta, ja tämä lausahdus on nyt sitten tästä strategian toimeenpano-ohjelmasta, eli siitä, mitä me nyt lähdemme tässä sitten eri yksiköt yliopistossa toteuttamaan. Eli ollaan saatu, niin kuin varmaan tavoitteena kaikissa yliopistoissa ja muissa tutkimusta tekevissä organisaatioissa on, niin ollaan saatu tämä avoimuus myöskin tänne strategiatasolle huomioiduksi. Ja esimerkiksi kirjaston osalta voin kertoa, että me ollaan parhaillaan päivittämässä kirjaston toimintalinjausta, eli meidän toimintostrategiaa, ja täällä tämä avoimuus näyttelee tosi isoa roolia. Se, minkälaisia ulottuvuuksia tähän avoimuuteen yliopistossa liittyy, niin on tietenkin se, että pyritään tutkimusdataan, tutkimusjulkaisuuden, tulosten ja menetelmien avoimuuteen, eli ihan nämä ATT-hankkeessa määritellyt tavoitteet, ja se, miksi niihin pyritään, on sitten se, että pyritään tietenkin edistämään Tampereen yliopistossakin tätä tiedettä, sitä yhteiskunnallista vaikuttamista, mistä jo tuossa äskeisessä puheenvuorossa puhuttiin, ja sitten myös uudenlaista yhteistyötä ja innovaatioita, eli niitä asioita, jotka myöskin ATT-hankkeessa on määritelty. Mut tähän avoimuuteen liittyy sitten monenlaisia asioita, eli mahdollistajia ja sitten myöskin niitä rajoituksia osittain. Eli jos ajattelen tämmöisellä niin kuin yliopistotasolla, niin meillä on monenlaisia linjauksia siitä, että miten toimitaan. Et meillä on esimerkiksi Tampereen yliopistossa linjaus avoimista julkaisemisesta ollut jo vuodesta 2009 lähtien, ja nyt parhaillaan ollaan tekemässä myös linjausta tutkimusdatasta. Sitten on erilaisia ohjeita ja suosituksia. On erilaisia palveluita, esimerkiksi FSD ja kirjaston tarjoamat palvelut. Avoimuus vaatii erilaista osaamista, se vaatii myöskin resurssointia. Tämä on sellainen asia, joka on jatkuvasti pinnalla, kun tätä kokonaisuutta kehitetään. Sitten meillä on erilaisia työkaluja tämän avoimuuden toteuttamiseen, on omia työkaluja ja sitten tarvitaan tietoisuutta myöskin niistä työkaluista, mitä muut tarjoaa. Tutkimuseettiset kysymykset nousee esille silloin, kun puhutaan tutkimuksen avoimuudesta. Ne on sellaisia asioita, joita yliopistotasolla täytyy eri toimijoiden taholla miettiä. Ja sitten myöskin nämä erilaiset juridiset kysymykset, siis ihan lisenssikysymykset ja sopimuskysymykset, mutta myöskin sitten semmoiset, että minkälaisiin tavallaan juridisiin kysymyksiin törmätään silloin, kun laitetaan avoimesti saataville. Eli tosiaan se, ettei loukata kenenkään toisen oikeuksia ja toimitaan lainmukaisesti. Tähän on listannut sitten toimijoita Tampereen yliopistosta, jotka tavalla tai toisella osallistuu tähän avoimuuden edistämiseen. Nämä on ehkä vähän väärässä järjestyksessä, ehkä tuolla pitäisi ensimmäisenä lukea tuo tutkijat, koska siis tosiasiahan on niin, että tämä, jos joku on sellaista toimintaa, joka lähtee tavallaan sieltä tasolta, jotka ovat niin kuin tässä ydinprosessissa kiinni. Eli tutkijat ja tutkimusryhmät on niin kuin ihan ensisijaisen tärkeitä. Mutta sitten meillä on myöskin tässä niinku hallinnollisessa mielessä niin on erilaisia tahoja, jotka vastaavat nyt esimerkiksi näiden linjausten eteenpäin viemisestä. Et meillä on tietenkin rehtori, mutta sitten on tutkimuksesta vastaava vararehtori, joka on käytännössä tässä työssä mukana.
tutkimuksen kehittämispäällikkö osallistuu tämän avoimuuden edistämiseen. Sitten on kirjaston tutkimuksen tietopalvelut kokonaisuus, jossa on hyvinkin paljon avoimuutta edistäviä palveluita. Sitten tietoarkisto, josta jo kuulittekin, ja tutkimuspalvelut, yksikkö ja talouspalvelut, eli erilaisia toimijoita. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, niin on se, että oikeastaan kaikkia tarvitaan, ja tämä on niin kuin kaikille tavallaan oppimisprosessi, ja me voidaan oppia toisiltamme tässä kokonaisuudessa. Et siinä mielessä tämä on kauhean mukavaa ja mielenkiintoista ja motivoivaa työtä. Sitten voitaisiin mennä ihan näihin palveluihin. Eli mä olen listannut tähän nyt näitä kirjaston tarjoamia avoimuuden palveluita, koska käytännössä Tampereen yliopistossa nämä varsinaiset palvelukokonaisuudet, niin ne on enemmän tai vähemmän kirjaston tarjonnassa, lukuun ottamatta siis tietenkin tietoarkisto, joka toimii osana meidän organisaatiota. Ja siellä nyt ensimmäisenä ehkä keskeisimpänä on nämä julkaisupalvelut. Eli meillähän on oma yliopistokustantamo tai julkaisija, Tampere University Press. Sitten meillä on väitöskirjojen opinnäytteiden verkkojulkaisemista, ja sitten TAMPUP-julkaisuarkistoa ylläpidetään, ja yhtenä merkittävänä palvelukokonaisuutena on sitten tämä rinnakkaistallentaminen. Mä kerron kohta vähän lisää tuosta Tampere University Pressistä ja myöskin tuosta rinnakkaistallentamisesta. No sitten on erilaisia koulutuksia ja tämmöistä ehkä tietoisuuden lisäämistä eri tahoille tästä avoimesta tieteestä ja avoimuudesta. Eli meillä on ihan tämmöinen konkreettinen koulutuskokonaisuus tutkijoille kuin tutkimuksen tiedonhallintakurssi, joka järjestetään nyt vuosittain. Sitten meillä on erilaisia open access-koulutuksia ja tietoiskuja, ja viime syksynä esimerkiksi toteutettiin ensimmäistä kertaa tämmöinen open access cafe-tilaisuus, joka oli todellinen menestys, ja nyt sitä konseptia varmasti jatketaan tässä. Se on tämmöinen niin kuin matalan kynnyksen tilaisuus, johon on helppo tulla ja kysyä sitten avoimuuteen liittyvistä asioista. Ja sitten siellä on tietenkin myöskin kahvia tarjolla, että siinä mielessä se ehkä houkuttelee. No sitten me tarjotaan myöskin ihan tämmöistä yksilöllistä opastusta avoimuuteen, eli voi varata ohjausaikaa meidän tietoasiantuntijoilta. Ja ollaan tehty erilaisia oppaita tämän avoimuuden edistämisen tueksi, eli ihan tuolla Open Access opas nimellä, sillä löytyy opas, ja sitten siellä löytyy sitten tietoa myöskin sen tutkimusdatahallintaan. Ja sitten toi yliopiston kirjasto vastaa myöskin sitten yliopiston Open Access-sivuston päivittämisestä, eli yliopiston tasolla tästä tiedotuksesta. Sitten kirjastolla on myöskin näitä tutkimusdatapalveluita kehitteillä, eli ollaan menossa pilotoimaan tuulityökalua nyt keväällä, ja suunnitellaan myöskin tämmöistä aineistohallinnan perusteet infopakettia osaksi näitä tutkijakoulutuksia. Ja se, mitä se tuki tulee tässä jatkossa olemaan, niin mä näkisin, että kirjaston osalta se tulee nimenomaan olemaan sitä semmoista tietoisuuden lisäämistä ja sitä, että me itse ensin perehdymme siihen, että minkälaisia erilaisia palveluita on, ja sitten ohjaamme ikään kuin näiden palveluiden piiriin. Ja tässä se etu, mikä kirjastolla on, niin on ehkä se, että näihin kirjaston koulutuksiin osallistutaan yleensä aika aktiivisesti, eli jo siinä tutkimuksen elinkaaressa, niin alkuvaiheessa saatetaan tulla näihin kirjaston tilaisuuksiin, jolloin on ikään kuin se mahdollisuus silloin kertoa näistä erilaisista palveluista. Ja tämä on myöskin semmoista, mitä voidaan jo siellä niin kuin opiskelujen aikana ja opintojen vaiheessa tuoda niin kuin esille, että tämä on se suunta, johon mennään. Ja näkisin sen roolin nimenomaan tämmöisenä tiedottajaroolina. Et palvelut sitten tosiaan on muiden toimijoiden palveluita, mutta tämäkin kenttä on niin hajanainen, että vaikka meillä on tosiaan täällä tietoarkisto, joka ansiokkaasti vastaa tiettyjen tieteenalojen ja aika laajankin kattauksen palveluista, niin sitten on paljon semmoisia tieteenaloja tämmöisessä monitieteessä yliopistossa, joiden osalta meillä ei ole ehkä edes sitä ymmärrystä, että mihin kaikkialle sitä dataa laitetaan ja laitetaanko mihinkä ja mitkä olisi niitä mahdollisia vaihtoehtoja, johon sitä voisi laittaa. Eli tämä on mielenkiintoista kehittyvää osa-aluetta. Tästä listasta nyt puuttuu tämä tämmöinen niin kuin tutkimuksen vaikuttavuuden arviointi, mutta ollaan myöskin kehittämässä näitä altmetriikka
palveluita. Et muutenhan kirjasto vastaa tämmöisistä vaikuttavuusselvityksistä ja bibliometrisistä analyyseistä ja näin. Eli pyritään tavallaan tuomaan myöskin sitä tutkimuksen vaikuttavuutta eri tavoin esille, ja se osittain liittyy myöskin tähän avoimuuteen. Mutta sitten mä oikeastaan haluaisin markkinoida tätä meidän Tampere University Pressiä, koska ollaan siinä mielessä oltu ehkä vähän etulinjassa tässä, että nyt tämän vuoden alusta me muutettiin tämä Tampere University Press, joka on ollut siis tämmöinen perinteinen painetun kirjan kustantaja, niin profiloitiin se nyt sitten Open Access-julkaisukanavaksi, ja sitä kautta myöskin sit luovuttiin tästä perinteisen painetun kirjan kustantamisesta. Ja tässä ihan niin kuin selkeänä tavoitteena on se, että me pyritään lisäämään sitä Tampereen, tai siis, no ei se ole Tampereella tehtyä tutkimusta pelkästään, mutta Tampere University Pressissä julkaistua tutkimusta näkyväksi kansainvälisesti ja kansallisesti. Eli nämä TUPin Open Access-kirjat julkaistaan paitsi tuolla meidän omassa julkaisuarkistossa, niin sitten myöskin tämmöisessä kansainvälisessä Open Library-portaalissa, jossa me ollaan nyt sitten suomalaisista kustantajista ensimmäisenä mukana. Eli tämä on vähän sitä samaa, mihin nyt sitten esimerkiksi Helsingin yliopisto ja SKS on toimintansa kehittämässä tämän kustannustoiminnan osalta. Tämä on siinä mielessä merkityksellistä, että Tampere University Press on JUFO-ykköstason julkaisukanava, että me ei olla mikään ihan pikkutekijä kuitenkaan, että ollaan JUFO-luokituksessakin huomioitu, niin nyt me pystytään tälläkin tavalla sitä tutkimuksen vaikuttavuutta sitten lisäämään. Ja sen verran voin kertoa, että nyt kun ollaan vuoden alusta toimittu tässä mallissa, niin ollaan saatu jo käsikirjoitusehdotuksia useampia, että se ei ole mikään showstopperi, että ei enää paineta näitä kirjoja myytäväksi. Ja suunta tietysti kansainvälisesti myöskin on se, että siirrytään näihin tämmöisiin kanaviin ja pyritään sitä kautta sitten löytämään sitä vaikuttavuutta sille tehdylle tutkimukselle. No sitten tästä Open Access-julkaisemisesta laajemmin ja myöskin tästä rinnakkaistallentamisesta, niin kuulin, että edellisessä koulutustilaisuudessa oli keskusteltu tästä rinnakkaistallentamisesta ja muun muassa niistä määristä, että millä tavoin eri yliopistoissa on tätä asiaa saatu vietyä eteenpäin. Ja meillä on ollut tosiaan vuodesta 2009 lähtien jo rehtorin kehotus tieteellisten artikkeleiden rinnakkaistallentamiseen. Se käytännössä astui voimaan vasta 1.1.2011, mutta kehotus on jo tosiaan tuosta 2009 vuodelta. Ja tämä on ehkä sellainen asia, mikä meille ei ole kauhean niin kuin voimallisesti lähtenyt lentoon, että nämä on niin kuin pysynyt aika vakiintuneena nämä määrät tässä vuosittain. Että tätä on jonkin verran, ja ollaan nyt mietitty, että tässä tarvitaan sitä aktiivisempaa roolia ja asennemuutosta ehkä myöskin tutkijoilta tähän rinnakkaistallentamiseen. Ja ehkä sitä tietoisuuden lisäämistä myöskin. Eli ollaan mietitty niitä toimenpiteitä, millä voitaisiin entisestään edistää sitä rinnakkaistallentamista. Kuitenkaan ne luvut, mitä nyt esimerkiksi tuolta TAMPUPista saa, niin ne ei nyt ihan pidä paikkaansa sen osalta, että paljonko meillä on näitä tämmöisiä rinnakkaistallennettuja artikkeleita, koska meillä nyt on esimerkiksi väitöskirjat, niistä 2/3 suurin piirtein on artikkeliväitöskirjoja, joissa nämä artikkelit siis on käytännössä rinnakkaistallennettuja, mutta ne ei niin kuin löydy sieltä rinnakkaistallennettuina. Eli siinä mielessä ne ei ole ihan täyttä faktaa ne luvut. Mutta julkaisuarkisto on Tampereen yliopiston kirjastolla ollut jo vuodesta 1999 lähtien. Täytyy aina vähän harjoitella, kun mennään jo tuonne vuosituhannen toiselle puolelle, että miten näitä vuosilukuja sanotaan. Eli aika pitkään on ollut, ja alun perin siellä julkaistiin sähköisesti näitä erilaisia verkko- ja sarjajulkaisuja, ja sitten aika pian tuli sen jälkeen näitä väitöskirjoja ja muita opinnäytteitä, ja sitten tosiaan myöskin näitä rinnakkaistallenteita. Ja tuossa nyt näkee noita prosenttilukuja, että paljonko sinne oman talon opinnäytteistä menee, eli väitöskirjoista melkein 97% löytyy tuolta julkaisuarkistosta, ja graduistakin 85%, siis koko teksteen. Ja tänne julkaisuarkistoon on sitten kirjaston toimesta tallennettu myöskin näissä muissa avoimissa kanavissa ilmestyneitä artikkeleita. Tuossa nyt on noita lääketieteen alan lehtiä. Ja sitten sen lisäksi on joiltakin tutkijoilta ikään kuin tällä jälkikäteen tallennettu sitä tuotantoa
tuotantoa sitten isojakin määriä. Eli tämä on semmoinen meillä niin kuin koko ajan tavallaan tapetilla oleva kehittämiskohde, että miten me saataisiin aktivoitua tähän tutkijoita tähän, että meillä on Tampereella tällä hetkellä semmoinen vapaaehtoinen malli, että tutkijat voi itse siis ilmoittaa, jos he haluaa tänne rinnakkaista tallennettavaksi, mutta nyt tosiaan sitten ehkä siinä pyritään aktivoimaan tutkijoita ja sitten ollaan myöskin päivittämässä rehtorin päätöstä tästä kehotuksesta ihan tämän vuoden aikana. No mitä muuta ajankohtaista tässä on yliopistossa, niin me ollaan alettu tekemään yliopiston omaa tutkimusdatalinjausta tai polisyä. Ja se toteutetaan eri toimijoiden yhteistyönä, eli siinä on näiden palveluiden tuottajia ja sitten on tosiaan tutkimusta vastaava vararehtori ja tutkimuksen kehittämispäällikkö ja sitten tietenkin myöskin tutkijoita on mukana tekemässä tätä linjausta. Ja se on tavoitteena saada tosiaan nyt sitten tässä keväällä vireille. Sen lisäksi me ollaan alettu kerätä tietoa näistä artikkelien julkaisumaksuista. Tämä on sellainen kysymys, että aina mikä kiinnostaa, että paljonko tämä avoimuus maksaa. Ja nyt sitten lähdetty keräämään tietoa siitä, koska tämä on hirveän vaikea kokonaisuus hallita. Meillä ei ole sinänsä mitään keskitettyä rahoitusta, eikä kukaan keskitetysti maksa näitä. Ja nyt ollaan sitten mietitty, että mitkä on ne tavat, jolla pystytään tätä seuraamaan ja tavallaan ehkä kytkemään sit myöskin näihin muihin avoimuuden rahoitusmalleihin, joita eri kustantajatkin keksii joka päivä. Tuntuu, että tulee uudenlainen malli siitä, että miten rahoitetaan sitä avoimuutta. Meillä on nyt varmaan tämän alkuvuoden aikana tullut jo parilta eri kustantajalta oma ehdotus siitä, että miten voidaan rahoittaa heidän julkaisujaan avoimiksi. Ja semmoisia pohdintoja täällä sitten tehdään, että löytyykö meillä ylimääräistä rahoitusta tämmöiseen. Kuitenkin kirjaston aineistobudjetistakin, niin sehän on käytännössä kytketty näihin tilausmaksullisiin aineistoihin pääsääntöisesti. Ja sitten tuossa alussa mainitsin tästä yliopiston strategiasta. Ja nyt sitten tavallaan ne tavoitteet, mitä siellä toimeenpano-ohjelmassa määritellään, niin niiden tavoitteiden mukaisesti nyt sitten edistetään eri toimijoiden yhteistyönä tätä tutkimuksen avoimuutta Tampereen yliopistossa ja siinä tosiaan riittää aika paljon työsarkaa, että meillä on vielä paljon tavallaan, me ei ole vielä tavoitettu kaikkia tutkijoita meidän palveluilla, että se semmoinen tietoisuuden lisääminen on ehkä se suurin haaste, mikä tässä täytyy nyt sitten näillä kirjaston palveluillakin pyrkiä taklaamaan. Tämmöisiä asioita lyhyesti, mutta nyt mielelläni vastailen kysymyksiin. Epäällä. Ja mistäs päin voitaisiin aloittaa? Vai pitääkö minun aloittaa, mikä tietenkin aina tulee hyvänä niin kuin roolinmukaisena vaihtoehto? Aloitan. Oikeastaan siis kysymys oli tästä maksusta, puhuttiinkin tässä näin, mutta jos ajatellaan, että se avoin tiede on arvo, niin jos kysymyksen muotoilee, että mikä on sen taloudellinen arvo yliopistolle? Onko se vaan ne julkaisumaksut vai pitääkö siihen niin kuin budjettiin talaan ajatella jotain muita kulueriä tulopuolelle tai menopuolelle? No kyllä mä näkisin, että se pitää nähdä vähän laajempana kysymyksenä kuin pelkkänä niin kuin kustannuseränä julkaisumaksuihin. Eli kyllähän se tavallaan, jos ajattelee nyt yliopiston strategiaa, että meillä on tavoitteena olla monitieteinen kansainvälinen niin kuin tiedeyhteisö, niin kyllähän sen kannalta on tärkeää, että se tutkimus, mitä täällä meillä tehdään, että se tulee mahdollisimman laajasti näkyville. Ja siinä se avoimuus on ihan ehdottoman tärkeää. Ja sehän on tosiaan siinä strategiassa määritelty arvoksi, eli se on siinä mielessä, nähdään aika korkealla tasolla niin kuin yliopiston toimintaa määräävänä tekijänä. Mutta toki avoimuus maksaa, eli se on sellainen kysymys, jota nyt esimerkiksi, jos ajattelee näitä kirjaston palveluita, niin ollaan jouduttu miettimään, koska nyt kun muutettiin tämä Tampere University Pressikin tämmöiseksi avoimeksi kanavaksi, niin siinä oli aika paljon pohdintaa siitä, että miten me niin kuin ikään kuin kustannetaan tämä toiminta, koska se ei ole silti ilmaista, vaikka me nyt niin kuin laitetaan ne julkaisuarkistoon ja sitten tänne kansainväliselle alustalle.
Eli kyllä se työ maksaa ja tavallaan sen prosessin pyörittäminen maksaa, mutta toistaiseksi meillä ei ole siihen sinänsä mitään ylimääräistä rahoitusta. Ja sitten näkisin, että jos tätä strategiaa lähdetään nyt siis, millä aikataululla tätä lähdetäänkin tätä tavoitetta tässä toteuttamaan, niin varmaan se pitää huomioida myöskin sitten siinä, että miten se nähdään. Koska tulopuolella sieltä taas tulee sitten se, että jos me saadaan näitä UFO-luokitettuja avoimille kanaville, kyllä sekin malli tulee jossain vaiheessa muuttumaan, niin kyllä se näkyy sillä tulopuolellakin sitten, ei pelkästään kulupuolella. Yleinen toteamus siitä, että maksuton ei ole sama asia kuin ilmainen, niin varmaan pätee niin kuin tässäkin ajatuksessa ja varmaan avoimessakin tieteessä sinällään, että joku täällä yleensä asioista maksaa tai saa palkkaa tai pyytää siitä rahaa kuitenkin. Ja niin kuin tässä aloitettiin mun kysymyksellä, niin Minna nyt ei ollut täällä paikalla silloin, mutta totesin, että mitä tämä saattaa tarkoittaa, nämä tulevat leikkaukset eri paikoilla niin kuin avoimenkin tieteen infrastruktuurien kannalta, että sinällään rahaa ei voi helposti vetää tästä yhtälöstä pois varmastikaan. Ja vielä semmoinen lisäkommentti ehkä tuohon, että meilläkin kun päätettiin lähteä tähän Open Access-julkaisemiseen TUPissa, niin meillä oli kyllä suurisuutaisempia suunnitelmia siitä, että minkälaisille kansainvälisille alustoille me lähdemme mukaan, mutta ihan taloudellisista syistä sitten päädyimme tähän Open Library, joka oli selkeästi halvin ja hyvin edullinen. Mutta ehkä tulevaisuudessa sitten sitä ei tiedetä. Sieltä ylhäältä löytyisi. Pääsen ojentamaan lähetille mikrofoni. Hei, tosiaan mä oon Elina Late täältä Tampereen yliopistosta. Kiitos esityksestä. Tuosta edellisestä esityksestä tuli tällainen ajatus tai kommentti mieleen, että mikä kirjaston suhde on näihin sosiaalisen median palveluihin ja tieteen avoimuuden edistämiseen sitä kautta ja ehkä tutkijoiden tukemiseen tällaisen sosiaalisen median kautta tutkimuksen avoimeen tai edistämiseen. Ehkä se on juuri se, että pyritään sitä vaikuttavuutta tekemään näillä niin kuin tällä altmetriikan keinoin tavallaan tuomaan näkyviin sitä, että millä tavalla nämä julkaisut saa sitä näkyvyyttä sitten eri kanavissa. Eli toki me muutenkin ollaan sosiaalisessa mediassa mukana, mutta sen mä näkisin ehkä semmoisena niin kuin lisäarvona näissä tutkimuksen palveluissa. Eli tehdään, ei tehdä pelkästään näistä perinteisistä kanavista, vaan seurataan tosiaan sitä somenäkyvyyttä ja sitä myöskin, että miten tämä tutkimusjulkaisut leviää. Onko etänä mitään? Mietin tapauksesta, en tiedä, onko se Minnalle vai kaikille paikalla oleville, mietin tällaista asiaa, että voidaanko avoimeen tieteeseen pakottaa, ja jos pakotetaan, niin onko se oikein? Vai mikä on siis se keino, miten meidän niin kuin tutkijoina tai tukipalvelun ihmisinä, päättäjinä, rahoittajina, niin kuin, mikä olisi se hedelmällisin lähtökohta, millä avointa tiedettä voidaan tukea? Kaikki saa vastata. No jos mä vastaan nyt tässä lyhyesti ensin, niin mun mielestä tavallaan ehkä sen, mä näkisin oman tai meidän roolin siinä, että me tuodaan ehkä niitä luotettavia palveluita, luotettavia kanavia niin kuin ihmisten tietoisuuteen. Että kyllähän meillä sitten on tiedossa se, että kyllähän niin kuin avoimuutta ja jakamista on niin kuin monella tavoin muutenkin, mutta sitten voidaan kyseenalaistaa sitä, että rikotaanko siellä jotain lisenssioikeuksia tai jotain muuta tämmöistä. Eli se, jotenkin se, että ei ole vielä niin kuin tavallaan koko tiedeyhteisöllä niin kuin tiedossa se, että minkälaisia erilaisia asioita tähän liittyy. Ja samoin esimerkiksi tämmöinen, että mitä nämä avoimuuden lisenssit ja se, että miten jaetaan, minkälaisia oikeuksia ikään kuin annetaan tehdä, niin ne ei ole selviä asioita, eli sitä koulutusta ja tiedotusta tarvitaan niin kuin valtavasti. Ja siinä mä näen niin kuin tavallaan sen roolin. Saanko houkuteltua tähän muita kommentteja? Mä oikeastaan vaan niin kuin sanoisin tuon äskeisen vähän eri sanoin, että se pitää olla niin kuin tutkijalle riittävän helppoa, että just se pitää olla ne hyödyt niin kuin viestitty
hyvin ja tehokkaasti, ja että tietoa pitää olla niin kuin saatavilla helposti. Että mä luulen, että yksi iso este tällä hetkellä on, että monet tutkijat näkee tämän niin kuin avoimen tieteen jonain semmoisena ylimääräisenä ja semmoisena niin kuin lisävelvollisuutena, joka tulee siihen niin kuin vanhojen jotenkin päälle kuorrutukseksi ja kuormittaa entisestään, että se pitää niin kuin nähdä osana sitä hyvää, laadukasta niin kuin perusta, sitä niin kuin tieteellisen prosessin ytimenä. Et välillä mietin, että tekeekö niin kuin tavallaan tämä tämmöinen open science -puhe tälle niin kuin asialle hallaa, koska loppujen lopuksi kysehän on niin kuin vanhasta asiasta, että avoimuus on niin kuin tieteen ydintä, ja nyt vaan niin kuin päivitetään sitä tähän niin kuin digiaikaan. Mm. Että, joo, tieto on munkin vastaus tähän kysymykseen kaikessa lyhykäisyydessä. Joo, hei. Mua kiinnostaa se, että kun teillä on aika paljon jo tällaista koulutusta, muun muassa aineistonhallintaan liittyen ja näin teillä yliopistossa, niin onko tutkijat tullut aktiivisesti mukaan näihin koulutuksiin vai miltä se näyttää? Meillä ei oikeastaan tähän tutkimusdatan hallintaan sinänsä ole vielä. Meillä on tämä tutkimuksen tiedonhallinnan kurssi, jossa on niin kuin yhtenä modulina ollut nimenomaan yhteistyössä FSTn kanssa on ollut tämmöinen nimenomaan tähän datahallintaan liittyvä kokonaisuus, mutta meillä on kyllä kehitteillä se tavallaan, että lisätään sitä semmoista ohjausta, mutta se vaatii meiltä resurssointia, se vaatii sitä osaamisen kehittämistä omassa organisaatiossa, ennen kuin siihen voidaan varsinaisesti lähteä niin kuin kaikille palvelua lanseeraamaan. Eli ollaan, siihen suuntaan ollaan menossa, mutta vielä ollaan vähän vaiheessa.